Kamera käy. Ja hiljaisuus, kuvaus ja olkaa hyvä. Olen samaa mieltä. En suostu uskomaan, että Hermanni huijaisi banaaneja itselleen kesäöisin. Ota toi sama vielä ja olkaa hyvä. Olta vähän muistunut. Kiitos. Olen samaa mieltä. Onko sitä tänään ihka oikeasti minun nenä irti? Roikko tulee. Ja olkaa hyvä. Mitä mä sanon? Täällähän on kaikki ihan... Missä? Missä? Jossakin. Jossakin? Jossakin. Mutta kun mä... Ja tuo muija ei vaan muista missä jossakin. Mutta milloin? Kesällä. Aamulla 5:50. No kesällä kumminkin kesällä. Sirkus hepokatti, tilpehööri. Sirpus. Mun mielestä oli siinä. Sirpus. Mä myönnettä. Sirpus.